Moi. Mandattumin raportoima Q1-tulosha jäi aika selvästikin meidän odotuksista, mutta tästä täytyy nyt huomioida se, että tämä tulosalitus syntyi nimenomaan sijoitustoiminnasta. Ja niin kuin me tiedetään, niin sijoitustoiminta tosi usein yllättää jompaa kumpaan suuntaan, koska sen ennustaminen on suhteellisen vaikeaa ja sitten osakkeiden ja velkakirjojen arvonmuutosten myötä niin siihen tulee aika isojakin liikkeitä kvartaaleita. Paljon oleellisempaa tämän mandaattomin tarinan kannalta on kuitenkin se, että millä tavalla tämä pääomakevyt liiketoiminta eli palkkiotulos kehittyi ja sehän kehittyi oikein suotuisasti. Me nähtiin siellä vertailukelpoisilla luvuilla 18% kasvua suhteessa vuoden takaiseen tasoon, eli kehitys on erittäin suotuisaa. Siellä nettomerkinnät ovat jatkaneet selvässä kasvussa, ja toisaalta myöskin operatiivinen vipu alkaa vähitellen toimimaan. Tämä tarkoittaa sitä, että takavuosina Mandatum on tehnyt näitä kasvupanostuksia, mutta että nyt nykyisellä kulurakenteella pystytään varmasti jo hallinnoimaan isompiakin pääomia. Eli siinä mielessä niin on perusteltua olettaa, että kustannukset nousevat jatkossa selvästi vähemmän kuin sitten niin varainhoitopalkkiot. Yksi mielenkiintoinen asia, mikä tuloksen ympärillä myöskin tuli sitten esille, niin on Saxo Bank. Eli silloin kun Sampo ja Mandatum jakautuivat, niin silloinhan sovittiin, että Saxo Bankin osakkeet tullaan siirtämään Mandatumiin. Ja myöskin silloin hintaan liittyvät ehdot lyötiin lukkoon, eli tässä ei ole sinänsä mitään uutta ja ihmeellistä. Mutta se on totta kai positiivinen asia, että nyt 13. päivä lopultakin nämä osakkeet siirtyvät Mandatumille, koska se mahdollistaa sitten Mandatumilla paremmin näiden osakkeiden myyntiprosessin edistämisen. Tässä on tehty hyvin selväksi, että Saxo Bank ei kuulu ydinliiketoimintaan, se halutaan myydä. Ja jos nämä rahat saadaan niin käteiseksi muutettua Saxo Bankista, niin se on siinä mielessä hyvä asia, että se mahdollistaa tuon Mandatumin kohdalla kyllä melko merkittävätkin omiosakkeiden ostotoimet tai vaihtoehtoisesti jonkinnäköisiä yritysjärjestelyjä. Itse pitäisin omiosakkeiden ostoja kuitenkin näistä vaihtoehdoista todennäköisempänä vaihtoehtona. Markkinoillahan on liikkunut taas huhuja siitä, että tuo Saxo Bank saatettaisiin listata. Mahdollisesti vielä tämän vuoden aikanakin. No se, että toteutuuko tämä, niin riippuu varmasti pääomamarkkinoiden vireestä, mutta edellytyksiä tälle on olemassa. Jos mietitään tämän Mandatumin keissiä sitten pidemmässä juoksussa, tämä on siinä mielessä kaksijakoinen tapaus, että tässä on hyvinkin selvästi kasvava pääomakevyt liiketoiminta, joka nojaa ennen kaikkea varainhoitoliiketoiminnan kasvuun, mutta samaan aikaan Mandatumilla on sitten alasajo tilassa oleva laskuperustekorkoinen liiketoiminta. Tämä tarkoittaa sitä, että aikanaan eläkevakuutuksia myytiin usein tämmöisellä laskuperustekorolla, eli asiakas sai varmuudella tietyn prosenttikoron, esimerkiksi 3 tai 4%, ja sitten Mandatum kantoi tässä sen sijoitusriskin itse. Ja tämän tyyppisiä vakuutuksia ei ole kauheasti pitkään aikaa haluttu myydä, mutta sitä vanhaa kantaa siellä on, ja tämähän altistaa toki Mandatumin sijoitusriskeille. Eli sitä mukaan, kun tämä kanta supistuu, niin Mandatumin tulos vakautuu, sijoitusriskit laskevat ja myöskin pääomia purkaantuu hyvin paljon, koska tämmöinen laskuperustekorkoinen kanta, missä yhtiö itse kantaa sijoitusriskin, niin se tänä päivänä vaatii hyvin paljon pääomia sitten valvojan vaatimuksesta. Eli siinä mielessä niin tämä purkautuva laskuperustekorkoinen kanta selittää sitä, minkä takia Mandatum todennäköisesti hyvin pitkälle tulevaisuuteen tulee maksamaan osinkoja vuosittain enemmän kuin mitä se tekee tulosta. Keissin kannalta kuitenkin sitten on hyvä huomata se, että kun on toinen liiketoiminta kasvaa, toinen liiketoiminta, joka supistuu, niin Mandatumin täytyy juosta, jotta se pysyy paikallaan. Eli toisin sanoen, niin kauhean kovaa tuloskasvua tästä tarinasta mun mielestä ei ole perusteltua odottaa, kun katsotaan 3-5 vuotta eteenpäin, mutta vahva osingonmaksajahan tässä ilman muuta on kyseessä, koska niin kuin todettua, niin osingot tulevat hyvin todennäköisesti myöskin jatkossa ylittämään sen tehdyn tuloksen.